Tänään on 5. päivä syyskuuta 1996 ja täällä arkistossa vielä Pihlajan tiellä istuu Lasse Mortensson. Tervetuloa. Kiitos. Ja lähdetään tästä meidän kysymyssarjan alusta. Kerro vaikka tätä kotioloista, josta onkin varmasti paljon kerrottavaa musiikin mielessä. Olen syntynyt Helsingissä. Isäni oli urkuri, urkusoiton opettaja, taiteilija, professori Sibelius Akatemiassa, ja äitini oli sopran laulaja, myöskin pedagogi. Hän esiintyikö hän omalla, siis Mortensson nimellä vai tyttönimellä? Sekä että ensi alkuun Eini Stenfeld nimellä, sen jälkeen Eini Mortensson. He esiintyivät itse asiassa yhdessä, teki kirkkokonserttia. Sano vielä syntymäaikas. Niin 24.9.34. Niin. No sitten tietysti tämä kodin musiikkiperintö siirtyy sinulle ja toiveet myöskin musiikkilajin valinnasta. Mä olin Kuopus 4. ja kaksi vanhempaa sisarusta, hän isä jostain syystä otti ne Sibelius Akatemiaan, taikka he pääsivät sinne pianosoiton opiskeluun, mutta jostain syystä veljeni ja minut hän ei sinne kelpuuttanut, vaan antoi jonkunmoisen kotiopetuksen. Ja se alkoi siinä 7-ikäisenä Martti Paavolan pianosoitot alkeet 1-4 ja sitten von Bach bis Beethoven ja näitä Czernin etyyliä, näitä pakollisia kuvioita. Jats Kärpänen kuitenkin puri amerikkalaisten filmien myötä, ensinnäkin tämmöisten populaari swing, Harry James, Benny Goodmanin, mutta sitten Louis Armstrong ja kaikki nämä boogie-woogie-mestarit, eli toten, se oli kova juttu mulle. Jaa, ketäs niitä muistat? Ammons, Albert Ammons, Milux Lewis, Pete Johnson. Oliko niitä kitkätyssä niiden filmejä? Kyllä joo, ja Jam in the Blues ja näitä 15 minuutin pätkiä. Sehän oli eräänlainen niin kuin musiikkikoulutusinstituutio Helsingissä. Käytiin kitkätyssä katsomassa tietysti Tomia ja Jerryä, mutta myöskin siellä kuultiin hyvää musaa. Kyllä joo, ja sitten mentiin alakertaan, vaikkei menty filmiä katsomaan tai kuuntelemaan, koska tiedettiin minuutilleen, koska se tulee seuraava kerta tunnin. Joo, aivan, joo. Se oli sitä aikaa. No sulle tämä boogie-woogie muodostui sitten, niin kun, että sitä sä et oikeastaan jättänytkään koskaan. Ei, siinä oli haaste boogie-woogie musiikki, koska se elvytti vasemman käden soitantaa ja mutta pääsi, että mulla ei ole tarpeeksi hyvä vaan sen käsi. Melkein väkisin rupesin sitä ruhjoamaan ja yritin jopa ennätystä. Ja muistaakseni kerralla, kun isä ei ollut kotona, niin soitin Blüthner Flügelillämme Boogie Woogiea 3 tuntia 5 minuuttia. Sen jälkeen sain krampia vasempaan käteen. Aha, olisikohan se, se olisi silloin varmasti päässyt Guinnessin ennätysten kirjaan. Niin. No mites miten tämä Eelis Mortensson ja äitikin tietysti, mutta miten niin kuin isä, joka oli henkeä ja vereen kirkkomuusikko, niin miten hän suhtautui tähän sun bugi-bugi ajattelu? Hyvin penseästi kaikkeen jazzmusiikkiin, se oli roskaa. Hän oli niin radikaali, taikka siis omalla alallaan niin syventyneen, että jopa impressionistit, kuten Debussy ja Ravel, oli vähän niin kuin helppo henkeä hänelle. Että se oli, linja oli aika raju, se oli Bach ja Buxtehude. Joo. Johtuuko tämä sitten siitä, että hänellä oli tämmöinen vakaumus oikein, uskonnollinen vakaumus, kun hän oli kuitenkin kirkkomuusikko? Kyllä, ehkä näin voi sanoa, koska olihan hän ennen toista maailmansotaa opiskellut Saksassa, Leipzigissä, Tuomas kirkossa muun muassa, eli Bachin kirkossa. Muun muassa sen ajan Tuomas kirkon urkuri Günther Ramin kävi meillä Sipossa saarella maalla ja ihastui tähän
kauniiseen saariston luontoon, lähti yksin soutamaan ja huusi Jumalalle kiitoksia tästä upeasta. Se huusi niin, että naapurin lehmät eivät lypsyneet, eli me saatu maitoa. Sehän on hyvä. Sehän on hyvä anekdootti. No miten aiheutuuko siitä sitten jotain niin kuin isompaa skismaa, koska kysymys oli kuitenkin vakaumuksien ristiriidasta? Kyllä se aiheutti. Se aiheutti niin ison ristiriidan mulle, että mä ikään kuin unohdin koko muusikon ammatin tulevaisuuden ammatikseni ja siirryin kuvataidolle. Ja kuvataidolle. Ensiksi kirjavaihto-oppilaana mainosgraafikoksi ja sen jälkeen Ateneumiin, jonne pääsin. Ja siitä, tämän vuoksi minusta tuli mainosgraafikko. Oikeastaan vasta isäni kuoltua mä vapauduin tästä tuolta rasitteesta. Tämä on, näitä ei ole montaa. Meillä on toista sataa näitä haastatteluja. Ei ole montaa tämmöistä, jolle tämmöinen ristiriita olisi syntynyt kotiväen kanssa. Noin puolella on semmoinen, että ei nyt suhtauduttu niin kovin hyvin, mutta että se olisi mennyt näin pitkälle. Tämä on aika mielenkiintoinen asia. Syntyykö niin kuin usein tämmöisissä tapauksissa, niin syntyy niin kuin tämmöinen reaktiivinen suhtautuminen, eli vasta sä soitit entistä enemmän sitten jossakin, kun isä ei ollut kuulemassa. Kyllä, tällä oli vaikutusta Yli Äyrärin oikeastaan. Se niin kohtalo tuli kuvaan mukaan, kun mä voitin päävoiton matkan Chicagoon ja New Yorkissa, jossa hortoilin yksin 5 viikkoa. Ja siellä ikään kuin tämä kanto, mikä kasvatus oli mulle antanut, se palo poroksi. Isä oli kuullut silloin. Ja silloin mä vapautuin jo. Ja musta tuli sen verran uusi ihminen, että siinä meni avioliitot, siinä meni kaikki, kun mä tulin takaisin kaikki porvarillinen ammatti ja huit hait, että se oli uusi lähtö nollasta jo tässäkin uudelleen ja sen jälkeen musta tuli ammattimuusikko. Mitäs vuotta silloin elettiin? 60. 60. Sä olit mainosgraafikkona, oliko siellä mainostoimistossa vai jossain tavaratalossa? Mä olin Stockmanilla jo 2 vuotta. Joo. Että se jäi niin lyhyt, mulla oli käsitys, että se olisi ollut pidempi tämä sun graafikkokautta, mutta ei sitten ollut. Ei, mä valmistuin Ateneumista 58 ja 60 oli tämä reissu. No, oliko siellä sitten niin huikeita elämyksiä, että tuohon on päästävä? Siis musiikillisia elämyksiä? Kyllä se oli. Mä ystävystyin Heikälästä jazz-muusikojen kanssa, muun muassa Bert Dale, Nils Bertil de Lander, ruotsalainen rumpali, joka vei mut. Oltiin Philly Joe Jonesin 50-vuotisjuhlilla Birdlandissa sumussa. se avasi täysin uuden maailman, jota mä en ollut tiennyt sen olemasta olosta. Että se oli niin huikea muuta mulle. No sait sä soittaa siellä? Poiketaan nyt tästä meidän kaavasta, se ei ole tehtykään aina noudatettavaa. Soititko siellä paljonkin näiden jenkkien? En mä soittanut klubeissa, se on kieli, oli hirveän kova tämä Union. Niin. Mutta olin tuolla Up Broadway 125. katu, siellä oli musiikkiyliopisto. Mä olin siellä muutama päivä, loipuin siellä ja kuuntelin niiden opiskelua ja siellä soitin heidän kanssa. Joo. Ja sä olit siellä 5 viikkoa? Joo. No, jäikö kaipuu takaisin ja kuinka usein olet siellä sitten? Kyllä se temmesi täysin sielu ja fyysisen elämän. Kyllä vissiin 10 kertaa on ollut siellä sitten. Joo. Tähän oli tämä Philly Joe Jones, niin sehän oli semmoinen aikamoinen tähti. Oli. Tähti eräs sen levyistä tuli Suomenkin markkinoille ja se oli musta niin kuin ihan huipputavaraa. Hän ei ole kyllä niin tunnettu kuin monet muut Jonesit. Okei, no miten sä sieltä toit niin kuin musikaalisia tuliaisia sieltä Amerikasta? Rock
rohkeutta, taipumus heittäytyä asioihin, haasteihin. Mm-hmm. Että se itsetunto viidessä viikossa, se kasvoi huimasti. Siihen oli perusteena se, että sä huomasit, että ei ne ole ihmistä kummempia. Niin, ja se ilmapiiri, missä mä olin kasvanut, että siinä oli jotain, joka ei ollut niin itsestään selvä kuin se oli ollut aikaisemmin. Niin, niin. Aivan, joo. Se valaisi tämän kotielämän niin kuin uudella kyllä tavalla. Joo. No se on mielenkiintoinen asia, kun itsellä ei ole ollut mitään tämmöisiä paineita tai sidoksia, sidonnaisuuksia, niin minkälainen tunne se on sitten? Sehän on niin kuin herätys, uskonnollinen herätys ilmeisesti, kun huomaa olevansa vapaa. Kyllä, kyllä. Sitä se oli. Mutta kuitenkin se kehitys mulla korvien välissä, se ei hirveän kauan enää jatkunut. Se loppui oikeastaan siihen Coltranein kvartettiin, Miles Davisin siihen unelmakvintettiin. Gil Evansin sovittus ja näin hommiin. Oikeastaan sitten kun tuli Free Music ja tämä homma, niin se silloin muuta kiinnostus lopahti. Mm. Et on kovin harvinainen. Niin. Sillä tässä. No mitä sitten kun sä tulit kotiin 60 ja Suomessa ei ihan vielä oltu mukana tässä uudessa aallossa, mutta sulla oli se niin kuin matkalaukussa, niin miten soittaminen suomalaisten kanssa kävi? No siinä oli konfliktia kyllä yhä, vaikka niin kuin mulla oli selvinnyt, että musiikki on täyttävä mun elämäni. Niin kuitenkin mä en halunnut takaisin soittaa ravintoloissa ja tanssilavuilla tangoa. Niin. Ja känny yleisöllä. Niin kuin se oli mulle täysin selvä, että mä vedin vyön kireellä ja joskus ei ollut rahaa vuokriin ja näin kuukausiin. Ja sitten tuli teatteri, antoi semmoinen mahdollisuus, missä mä voin tehdä ikään kuin hygienistä työtä, eli joo, siistiä työtä istuvalle raittille yleisölle. Ja työstää sitä, kenties nyt ei ammattimuusikko, mutta näyttelijän kanssa kuitenkin, ja se taas osalta antoi mulle silmäyksi myöskin siihen ammattiin, ja sitten niinhän mä sieltä orkesterimontusta hiivesin itse näyttämölle ja näyttelijäksi. Joo, kyllä. Että niin kuin kaikki johtuu kaikesta. Joo. Mutta vielä tuohon palaamiseen Suomeen, niin jos jätetään tämä yleisö pois, joka ei ole muuttunut miksikään, eikä ne paikat, eikä se känni, miten sä uiskahdit sitten tähän suomalaiseen soittajakuntaan? Miltä susta tuntui kulaa niiden kanssa? Oliko siinä mitään hankaluuksia? Eikö vaatimukset kasvanut? Mä oon aina ollut individualisti. Mulla on ollut oikeastaan aika vaikeaa sopeutua bändeihin. Sen mä oon huomannut. Mä muistan, kun Olli Hämeäkin tanssikeikan jälkeen pyysi mut puhutteluun ja kertoi mulle Blues Sainot. Niin silloin mä tajusin, että tää ei ole niinku mun hommia. Sit mä mieluummin pimutan yksin, että silloin on vapaa tehdä leikkauksia ihan mielen mukaan. Niin, silloinhan sä ilmeisesti valot soittaa etupäässä triolla. Joo. Silloin sä jatsia soitit. Joo. No olis tässä niinku pohjana se, että sä olit siellä Jenkeissä kuullut niin monella tavalla soitettavan hyvin, että sä tykkäsit, että ei ole yhtä blues. Nimenomaan. Koska jokaisella pianistilla tai ehkä muusikolla, mikä hyvä se, johon mä kiinnitin huomioon, niillä oli aina erikoiset, niillä oli oma profilointi, miten ne soitumaailma käsitteli, miten ne siihen oli. Ja jolloin mä koin, että tämä on hirveän tärkeää, että jos sä lähdet ikään kuin soittaa jo olevia fraaseja, niin se on ikään kuin sä annat käyntikortin, että sä kuulut samaan kategoriaan. Mutta siitä on pitkä matka vielä olla individualisti ja luoda jotain omaa tavalla. Aivan. Tämä nyt osoittaa taas kerran sen, että aluksi voi niin kuin lapsikin oppii matkimalla puhumaan.
kuulumaan, mutta sitten se, sen persoona alkaa tuottaa sanoja uudella tavalla peräkkäin. Niin, kyllä. Eli ne alkaa sitten niin kuin luoda sitä. Joo. Luoda sitä puhetta, niin samahan se on musiikissa. No mennään vielä takaisin sitten tuonne vähän ennen jenkkimatkaa, niin ketkä oli suomalaisia vaikuttajia sun musiikissa? Jatsi-ihanteita tai muita ihanteita? Valto Laitinen ehdottomasti, hän sitä paitsi seurusteli mun vanhemman siskoni kanssa, niin hän vieraili usein meidän kodissa ja mä sain kuulla hänen soittoon noin privatisti. Joo. Antero Stenberg ja nämä jermot, jotka kuuluu tähän rinkiin. Joo. Pirtin Heimo. Joo, no sä tästäkin niin kun huomaa, että nämä oli kaikki bebopin kallellaan olevia. Ne. Kaikki kolme, mitä nyt mainitsit. No, ketkä se oli sen ajan sitten niin kuin levyidooleja suuresta maailmasta? No se on just tässä 60-taitteessa tuli tämä laulupuoli ja sekin tuli aivan sattumalta. Kun Ravintola Liido tarjosi triolle, niin keikka siinä triossa oli Herbert Katso, digitaalia ja Heikki Annala vainaa bassoa. Ja kun hinnasta puhuttiin, niin ne kysyi, että laulaako trio. No mä hiffasin, että tämä hinta riippuu tästä, niin totta kai trio laulaa. Ja mä linkasin kaikki, hongasin kaikki Nätkin koulun levyt, otin sieltä tekstit, joskus ihan foneettisesti, kun mä en ymmärtänyt, mitä ne sanat olivat. Ja rupesin niitä keväämään, no. Sitten sitähän se alkoi. Sitten joku tuottaja, oliko se Jaakko Boni tai Mosse Viiste, tuli Ravintola Liidoon ja esitti levytysehdotuksen. Mikä sun ensimmäinen levytys? Singing in the Rain. Joo. Tämä Kapakka Trio. Joo. Se oli ehdolla tähän meidän levyyn. Okei, koska arkisto on nyt laajentamassa toimialaansa, niin ei ole ollenkaan pahitteeksi puhua siis tästä muodonmuutoksesta, joka johti osittain iskelmälliseen suuntaan, osittain teatterin suuntaan. Niin miten sä niin kuin funtsailit tätä asiaa sitten myöskin taloudellisesti ja ammatillisesti tietenkin. Joo. Siihen aikaan, eli nyt eletään 60-luvun alkua, niin mä en nähnyt mahdollisuutta jatsia niin tulevaisuudessa mun ammatikseni. Niin. Että se ei ollut ikään kuin se ei ollut hyväksyttävää toimintaa. Ja myöskin taloudelliset näkymät oli suunnit, että mä satsasin teatteriin ensinnäkin ja kaikki mitä sitä. Se tietysti merkitsi sovittamista, johtamista ja soittamista ja musiikillista ohjaamista näyttelijöille. Mutta sitten taas tuli kohtalokuva, kun Toivo Kärki pyysi mut ottaa osa Euroviisua hänen kappaleilla kaikessa se blues. Ensiksi se oli tietysti järkytys. Ei tule kuulokaan, että jatsan sen verran pyhää asioita, että mitä kaverit sanoivat. Mutta mä jotenkin mä varmistin joka puolelle näisyydessäni yhden biisin nimeltä Marraskuu. Ja se pääsi mukaan sinne Euroviisoon. Niin mä sanoin, että no mikä ettei. Että jos mä olen säveltäjänä yhdellä biisillä ja laulan Topin biisiä, niin mikä ettei. Se jotenkin vesittää tämän homman kenties. Tällainen kummajainen ajatus embryo mulla oli. No siitä tavallaan se valmisti seuraavan vuoden 64 voittoa laiskotellen ja se taas toisaalta oli niin merkittävä homma, että se ilman sitä mä en istuisi tässä nyt, niin, että niin. Se yli yön antoi ammatin. Joo. Säveltäjän ammatin. Tai niin, yleensä showbusiness. Lainemistaan sitten. Perustin yhtiön, joka toimii tänä päivänä mieleen. Joo. No onks luikataan sitten tähän päivään tuosta, niin sä olet nyt 60 plus 2,
niin teet sä kaikkea vielä, mitä ennenkin tämän yhtiön puitteissa? Käyt keikoilla ja sävellät, sovitat? Joo, joskin selektiivisesti hyvin, että silloin kun puitteet on just kohdallaan, niin. Että silloin kun se tuntuu musta kiva, että se on taattu, että jos mulla on kiva, niin yleisöllä saattaa olla kiva, jos yleisöllä on kiva, niin silloin mulla on kiva. Joo, aivan. Sitä en mä lähde väkisin niin rahaa hakemaan. Sitä. Joo. Niin, siis sinun asemassasi kai pääosa tuloista muodostuu teoston ja Gramexin kautta. Joo. Että ei päivän töistä, vaan ne tulee kerran vuodessa tai kaksi kertaa vuodessa. Isot päivät. Joo. Niin sulla on tämä sävellysura on kaikkien tuntema, myöskin Luodon Maijat ja voiko sen sanoa toisinkin. Ja, niin. Ja sitten näitä tuota pienempiä, joskaan ei huonompia sävelmiä, vaikka kuinka paljon. Onko sulla niinku puhtaasti jats-sävellystyötä, jota kokisit siis niinku puhtaana? Jatsiksi ei. Ei puhtaaksi, mutta tässä on aika mielenkiintoinen kysymys. Ihan sattumalta eilen oli Heikkilä piirtää puhtaaksi nyt tietokoneella mun tulevat tämmöisen kokoelman nuottialbumia. Ja siinä oli yksi uusi kappale, jota mä oon sävetänyt mieskuorolle säädöstä aiheille. Mm. Ja silloin kun mä tein sen ensimmäisen luonnoksen tämän biisin, mulla oli ihan selvä jatsfraasi, elikkä Molli 7, Miikka 9 semmoinen. Joo. Ja mutta kun mä kirjoitin sen kuorolle, niin eihän se tietysti olisi onnistunut. Että mä joudun tämän takia vaihtamaan. Mutta nyt kun mentiin Olli Heikkilä kanssa jälleen uudelleen, niin se palautui tähän ensimmäiseen. Ja Olli kiinnitti tähän huomioon. Ja hän sanoi, että jats kärpäni puri taas. Niin, joo. Että ei niistä pääse. Kyllä ne on siellä hyvin semmoinen. Joo. No. Oletko koskaan tehnyt postilaatikkoon, ei munkin pöytälaatikkoon jatsia? Ei, mä oon hyvin vähän tehnyt yleensä niinku pöytälaatikkoon yleensä mitään, koska se mulla on nähtävästi vaikea piiskata itseäni sävelystyöhön. Se täytyy, puhelin täytyy soida, siellä joku tilaa multa annoksen, niin sitten se lähtee just. Sulla on aikataulu ja hinnat ja pituudet ja kaikki kun on valmiina, niin sit sä työstät niihin raameihin. Niin, tavallaan, että elikkä silloin mä kokeen oman tarpeellisuuden, kun joku toivoo tilaa multa työ. Se on motivaatiokysymys. Joo, että sulle on pakottavaa tarvetta. Joo. Joo, no katsotaan nyt sitten, no sulla ei instrumenteista paljon tarvitse puhua, sulla oli se Blüthner vai mikä sä sanot? Pian oli instrumentti, joo. Joka oli kotona ja sitten soitit sä urkuja muuten, että saitko niihin tuntumaan niin kuin isän kautta oikein kirkkourkuihin? Kyllä, mä auton isäni virittämään Johanneksen kirkon ja Mikael Agricolan kirkon, nimenomaan Mikael Agricolan, se oli hänen nimikkourkunsa, Rieger Urut, jota hän oli Marian Anderssonin konsertikirjoit olet hankkinut rahaa tähän ja siis hoitanut rahoituksen sen kautta. Ja me viritettiin yhdessä sillä tavalla, että isä oli siellä tornista korkealla, missä ne piiput oli siitä ruuvassa. Hän huusi mulle, että mikä manuaali, mikä rekisteri, mikä ääni. Ja painoit. Ja sen jälkeen, kun hän oli valmis sinne matkalla alas, niin mulla oli mahdollisuus kukimutia soittaa niitä kirkkokaiku. Mutta kyllä mä tykkäsin hirveästi, että kyllä se geneessä toi urku. Mun poika esimerkiksi, hän myöskin on ostanut Moogin, mini Moogin vastikään. Ja tykkää niistä urkusoundeista. Joo. Että kyllä siinä on jotain. Onhan se mahtavaa. Ja ensimmäinen mä muistan vielä tuolla akkuteollisuudella, Neitsytpolulla, se akkuteollisuuden hammun, niin kyllä se kun se pääsi palleille vaan, niin tuli ihan. Joo, oikein hyvä Leslie ja joo. Näin kyllä se on se, on se vieläkin jäljen väärentämätön sauni. On joo, kyllä. Että ei näillä uusilla vehkeillä. Niin Raimo Virtasen poika, tämä JP, soittaa ihan tämmöistä alkuperäistä.
sitten jo levyssä, että se on hammuttia soittaa eikä ollut. Joo. Joo. Tuota, kitaraa me sitten näppäsin, mun revy. Esim. Artistina Göteborgissa pitemmän 2 kuukautta me tehtiin revyitä siellä ja päivät oli aika pitkät. Veteisin, että mä, siellä oli Levin kitaratehdas, niin mä sinne soitin eräänä päivänä ja kysyin, jos mä saan tulla ostaa kitaraa. No mikä ettei, mä olin koko päivän siellä ja ne esitteli mulle erilaisia kitaroita. Ja sitten iltapäivänä 4 maissa mä olin päässyt heidän opastuksella, mikä se tää oli. Ja silloin mä ostin kitaran ja siitä tuli semmoinen niin kuin hotelli, varavaimo tavallaan ajankuluksi. No olit pitkiäkin aikoja Ruotsissa, avioiduit ruotsalaisen Siv Malmqvistin kanssa. Kyllä. Olis teillä yhteistä Ruotsissa hänen kanssaan? Oli joo, just tämmöiset revy-kabaneen hommat. Televisio-ohjelmia Tanskassa, Norjassa ja Ruotsissa aika paljon. Myytiinkö Jaspasille levyä, että sitten tehnyt sen yhdessä? Ei, en mä ollut siinä mukana. Se oli niihin aikoihin kyllä. Joo. Joo, se on iso hitti. Niin, musta tuntuu, että sitä saatettiin myydä. Mulla on sellainen käsitys, että sä oot mukana siellä. Ei. Joo. No mennään vähän takaisinpäin. Vaikka sä sanoit tuossa äsken ennen äänityksen alkua, että sulta on tää kaukomuisti, on vähän ruvennut pätkimään, niin koetas muistella ensimmäistä jatskeikkaa, jossa oli yleisöä ja kenen kanssa soitit ja mitkä oli fiilikset? Se oli koulujuhlat yleensä. Mä olin, kun oli bändi ja teini tanssiaisissa, niin mä äänkesin sinne aina paussilla soittamassa bugi-bugia. Mutta niin varsinainen ensimmäinen yleisötilaisuus oli kyllä Suomen Dixi-orkesterikilpailu, jatso-orkesterikilpailu Ballerin salissa 31.10. vuonna 1949. Ja. Siitä päivästä mä laskelin, koska me voitettiin New Orleans Crail Stompers niminen yhtiö. Ja. Me otettiin kokonaisorkesterivoitto ja mä sain pian palkin. Se oli suuri hetki. Niin varmasti, joo. Silloinhan tiukasti eroteltiin 3 osaa, oli jazz, swing ja bebop. Joo. Ja pojat oli sitä mieltä omaa etunenässä, että jazzia on vain traditionaalinen. Joo. Ja sen eri alalla, että swing oli musiikkien niin rytmikirjoittaja, että bebopista sen uutuuden vuoksi ei voida vielä kovin paljon sanoa. No mites miten, mikälainen palaute keikalla, ensimmäisellä keikalla? Kyllä se oli antoi mahdollisuuksia. Mä sitten tämän kautta mä joudun edustamaan Suomea näissä Nordisk Musik Ungdom med Ton Tukholmasta tämmöinen nuorten, missä Suomen joukkue otti kaikki 8-2 mitali. Seija Lampila, Pekka Kari, Paavo Tiusonen. Mä en muista tämän. Joo. Seija kävi täällä vuosi sitten. Ja hän muisteli tätä samaa. Koulubändit yleensä hajosi aika nopeasti tietenkin. Onko sulla muistissa ketä ehkä tunnettuja muusikoiksi jääneitä oli silloin mukana tämän alkuaikoina? Åke Sjöblomin bändi oli hyvin suosittu siihen aikaan. Stig Wenströmin, Dixieland, Rolle Lindströmin ja sitten niin Edith Fleetwoodin, Sally Mortensen, jossa mä soitin pianisti ja muuta. Ossi Aalto, Olli Hämeen, kaikki näin. Niin. No entäs tässä sun ensimmäisessä kokoonpanossa, ketä siinä on, mutta tässä niitä kavereita? Niitä oli siis trio kokoonpano,
ollut silloin. Ai, se oli triolla ensimmäisen keikka siis. Ei kun silloin Koulun. Ei kun silloin mä syötin yksin. Ai jaha. Se oli lähinnä. Joo. Ja se oli se Bugi. Joo, se oli aina Pasurin heilua kyllä. Joo. Entä sitten ensimmäisen bändin kokoonpanon? Se oli Trio Pohjola. Niitä oli erinäisiä basisteissa. Oli Sam Skurnik, Harry Scheiman, Arthur Fuhrman, joka oli just siirtynyt Suomeen. Hän tuli mulle Kalastarpa Röntblumiin bassoon. Se oli duo silloin. Ja sitten Heikki Annala ja Jepi Salo, joka vielä tänä päivänäkin on mun yleensä, kun on sellainen keikka, joka on vielä mukana. Entäs drumsarit sitten? Mitä? Entäs drumsarit? Ei. Mä ove kiinni. Ei tarvinnut. Niin, ne basistejahan oli pitkällä ilta tunnettu, ja mitäs rumpali puolelta? No, Krista Schwint oli sekä mun sangen hyvä ystävä ja koulutoveri, 3-4 vuotta mua alempana tosin, mutta hän oli hyvin pitkäaikainen ja rumpali. Koskielan Masa, Roope Koistinen, Jaakko Fuhrman jopa, meillä oli oma showbändi aikanaan. Häkä ja Heevi oli mukana siinä. Joo, ja tunnettua. Niin, hän kaveri. Tässä yhteydessä voidaan sitten jo mainitakin, että Lasse toi tänne tullessaan varsinaisen aarteen Lakka LP:n vuodelta 1956 Vaasan kaupungintalolla äänitetystä konsertista, jossa oli mukana Kusse Rössi ja Kalle Hällinen ja Erkki Vuori. Ilmeisesti molempine torvineen, eli venttilipasuna ja trumpetin kanssa. Ja Gusse Rössi ja Sam Skurnik. Hyvä meininki. Kyllä. Kiitos vaan siitä. Me koitan saada sen eetteriin tässä pikapuoli. Joo, mennäänpä sitten tähän. Niin, tuosta triosta vielä, että mä kyllä oikeastaan enemmän kuin rumpalia käytin kitaristia, tätä Nätkin koulun. Ai niin, sä mainitsit äsken, että oli trio, jossa oli häkä mukana. Joo, mutta mulla oli vaikeuksia monen rumpalin kanssa, ainakin kolistien kanssa, koska mä en halunnut soittaa pianoa lujaa, koska silloin mä menin nokille. Niin. Eli se balanssi täytyy säilyä. Sen takia mä käytin kitaristia, muun muassa Sami Aho kanssa oli. Aha. Hänen kanssa muistin soittaa aika paljon, muun muassa semmoisessa kuin Le Club de Sauna, joka oli Vivica Bandlerin omistuksessa ja ohjauksessa olympian vuonna 1952, jolla bassossa oli Harry Scheiman. Ja Sami ei oikein kestänyt katsella niitä kuninkaallisia ja prinssi Filippiä ja prinsessa ja näin, niin hän kiroili koko ajan. Ja toisena iltana hänellä oli aurinkolasit, mustat lasit päällä, kolmantena hän ei kestänyt sitten ei mitään, vaan hän käänsi tuolin seinään nurkkaan. Hän istui nurkkaan käännettynä koko illan saattiin. Ja sitten Katsin Herbert Tats oli toinen kitara. Joo. Soititko Heikki Laurilaan kanssa? Kyllä, mutta ei triokeikoilla. Ei triokeikoilla. Enemmän studiokeikoilla. No siitä päästään näihin studiotöihin. Onko sulla muhkea Gramex-tili? Tämä on retorinen kysymys, että ei tarvitse mainita, kuinka monta etikettiä sulla on siellä. Eihän ne korvaukset tällä sanalla meidän maassa ole mittavia. Mutta onhan niitä tullut. Mä en muista niitä labeliä. Joku pari 300 titteliä. Joo. Kyllähän sillä. Ja se vuosittain soitetaan silloin yhtä tuona vuonna ja toista tänä vuonna. Ja niin. Oletko sä koskaan muuten laskenut, mikä on niiden biisien käyttöaste noin vuositasolla? Että jos sulla on 400 nimikettä, niin montako niistä vuoden mittaan soitetaan yhden tai kaksi kertaa? Se vaihtelee hirveästi. Esimerkiksi semmoinen kuin Laiskotelle vuodet 64, eli 32 vuotta sitten, se on
kokee uutta renessanssia, sitä käytetään mainosmusiikissa ja näin. Tämä on semmoinen kuin Kielletyt leikit, jota Kristina Hautala on joskus laulanut levy, on lähtenyt liikkeelle. Että aivan ihmeellisesti, parikymmenen vuoden jälkeen. Että se marraskuu on hyvä jazzbiisi. Niin, se, kyllä mäkin sen jotensakin kelpuutan sille osastolle. Joo, se on vähän vaikea, niin, kun se ei ole ihan tavan omainen jatsisävellys, niin ehkä vaikea omaksua, mutta se oli kiitollinen soittaa. Niin. Voisi soittaa sulle tämän jälkeen yhden versiosi. Joo, kiva. No, radio ja TV, kun TV tuli, niin olit sä heti mukana jo Tessin aikoihin vai miten se kävi? Joo, se oli sitä hullua 60-lukua ja mä itse olin hyvin etsivä, tiedonhalunen ja utelias, niin heti hyökkäsin sen kimppuun, niin ilmoittaudun Pasilaan televisiotuottajakurssiin. Sen ajan kurssitovereita oli Viita Degahan muun muassa, Osmo Visuri ja kaikki näitä, jotka sitten teki sitä työksensä. Mutta se antoi mulle vähän kuva, mistä on kysymys, ja rupesi hommiakin sinne tulemaan heti. Mä olin Lasse Pöystishown pianistina ja triolla ja kaikkea tuommoista. Kyllä se ihan kiinnosti, kuva ja musiikki kummatkin on aina kiinnostanut. Sekä erikseen että yhdessä. Joo. Audiovisuaalisuus. Niin. Mistä johtuu, että TV:n viihdeohjelmien äänet oli, nämä soundtrackit oli yleensä parempia kuin levystudioissa tehty. Ja meidän kokemus täällä, kun nyt me ollaan siirretty CD:lle ja ollaan nyt siirtämässä juuri 60-luvun TV-juttuja, niin niissä on erinomainen ääni. No mä luulen, että telkkarissa ensinnäkin kriteerit oli toisenlaiset. Siellä oli tärkeää, että se selektiivisuus on katsojaystävällinen. Kun taas levytystudiossa monta kertaa tapahtui niin, että tuottaja tai sovittaja pääsi sanomaan liian paljon. Ja jos sovittaja oli kirjoittanut jonkun instrumentin siihen, hän halusi, että se kuuluu. No tulos voi olla se, että se sukuttaa solistit ja koko balanssi menee poskelle sen takia vain, että sovittaja haluaa kuulla se, mitä hän on kirjoittanut. Joo. Kun taas mun mielestä se ei ole ollenkaan tärkeää, ja niin mä oon myöskin Amerikassa sen nähnyt, että se lopputulos nähdään kokonaisuutena. Jos siellä vaikka yksi sektio on turha, niin se otetaan pois sieltä, vedetään alas. Että se luodaan silloin, se kuva miksauspöydässä. Mielenkiintoinen asia. Eli jos vähän viisastelin, niin levystudiossa pitäisi nähdä se kuuntelija levysoittimensa ääressä, että miltä hänestä tuntuu. Niin. Kuuluuko solisti, painaako tausta liikaa päälle tai... Mutta Kärjen Topi oli tuossa aika viisas, koska hän miksatessa veti aina kanavat alas, ihan minimiin. Sieltä hän näki sen balanssi, mikä se kokonaisbalanssi. Joo. Että hän sanoi, että se korvat menee niin helposti tukkoon, kun sä kuulet lujaa näin. Joo. No siinä, tää onkin varmasti ihan kelpo selitys tälle. Mä ajattelin, että sä tarjoat sieltä, niin kun TV oli uusi väline, niin sillä oli uudempi tekniikka. Tai että Arska Elo oli niin loistava äänittäjä. Tai jotain tämmöistä. Mä luulen vaan, että ne ei ollut niin fakkiutuneita. Että... Niin. Se voi olla joo, että se oli tuoretta. Niin. Tuoretta tavaraa. Niin. Joo. No mikäs näistä sun ammattialoista se on dominoinut? Tai mihin sä niin kuin loppujen lopuksi päädyit? Vai oot sä niin kuin edelleenkin 360-asteinen? Kyllä mä oon edelleen sitä. Voin sanoa, mähän asuin 26 vuotta omakotitalossa tuolla Vempele metsässä ja siinä oli mulla aika hyvät tilat ja siinä oli musiikkiosasto ja graafinen osasto. Ja silloin kun musiikkiosastolla tuli seinä vastaan, että se ei luistanut se työ, niin mä siirryin graafisella osastolla. Joo. Ja päinvastoin, kun sieltä tuli, niin mä siirryin näin. Joo.
jotenka ei tullut semmoista traumaa, että tämä nyt polkee paikallaan. Paikallaan, joo. Se on hyvä, kun voi valita työhuoneen aamulla, kun on kahvin juonut. Niin. Mihin menee? Joo. Mites onko sulla niin kun muistikuvia, sä lähdet jostain sieltä 55, lähdetään vaikka 55 tienoilta. Tai miksei 50 alusta, koska sehän on silloin jo tuolla orkesterikilpailussakin, niin miten nämä työllisyysnäkymät oli eri aikoina ja miten ne on kehittynyt niin kuin sun mielestä, sanotaan 40 vuoden aikana? Joo, mä en riitannut mun isäni kanssa silloin noihin aikoihin ja itse asiassa niin vakavasti, että hän heitti mut pellolle. Ja mä joudun lähtemään kotoa ja hankkimaan työtä, että mä olin Bynkällä töissä Westendissä, mutta mä olin alaikäinen, että mä joudun sieltäkin lopettamaan, koska ei saanut ottaa urakkatyötä alaikäisenä. Ja silloin niin mä joudun Espilään, miten ollakaan, Leif Rehnvallin kvintettiin. Niin. Ja mähän olin semmoinen pieni naskalle, vissi en mä olisi saanut missä sielläkään soittaa ravintolasta tehdä työtä, kun mä olin 15. aloitteleva ravintolamuusikko. No siellä oli toinenkin aloitteleva taiteilija, tämä striptease-tyttö, tämmöinen Mademoiselle Monique, kotoisin Pälkäneeltä. Pälkäneen ranskankielisiä. Täydetön Daniel Katz-showta, mitä mä oon tehty. Ei, mutta se oli ihan, siitä alkoi oikeastaan rahan hankkiminen musiikin eväällä, josta isä ei tiennyt yhtään, mitä oli hän sitten kuulemma, kerrottiin rehtori Ernst Lingolle Sirius-akatemista sanoi, että pirskat, että poika tienaa enemmän kuin hän. Et se oli ainoa niin palaute, positiivinen palaute, mitä mä häneltä kuulin mun musisoimisesta. Mutta siihen lopetti, ei käynnistä tullut mitään, kun yökerrosta soitti, että mä nukuin koulussa. Mä olin aika onneton silloin, kun ei päässyt musiikin maailman niin kuin, eikä tämä graafinenkaan peli ollut auennut silloin vielä, vaan mä etsin sähköttäjäksi. Jotain piti tehdä, että kun se ei vaan ollut niin musiikkia, koska siinä oli isä tulppana. No ei sitäkään, nämä sähköttäjämeininkin muusikon aivot ei sitä kestä, koska se on niin semmoista ihmeellistä teknistä hommaa, että mä lopetin sen ja silloin syntyi tämä ajatus siis taiteesta, visuaalisista taiteista ja niin se tuli kuvaan. Mutta koko ajan siinä rinnalla mä soitin orkestereissa taikka kapakoissa, joko yksin pianobaarissa taikka sitten kiertueella Ulla Lindström tai Olli Hännön bändin. No Ollin aikana oli tietysti, se oli vähän semmoista korkeakoulumeininkiä. Olli tiesi paljon ja pojat tiesi yleensä kaikki. Joo, kyllä. Kaikki paljon ja kertovat mielellään, mitä tietää. Kyllä. Mutta kyllä me paljon naurettiin kanssa. Joo. No sitten kun siirrytään, nyt eletään ilmeisesti jotain 60-luvun alkua, kun sä oot Ollin kanssa, vai menitkö sä pidemmälle? Ei, se loppui kyllä jo 50-luvulla, koska Valto Laitinen jätti mulle pianotuolin vapaaksi vastaanotossa Kalastajatopan Red Room, ja se oli aika tärkeä pakas, se oli 56 muistaakseni. Ja silloin mä olin peräti 3 vuotta, vähän taukojen välillä, mutta olin siellä Red Roomissa, ja siellä syntyi kivoja suhteita, ihmissuhteita ja myöskin liikesuhteita ja musiikkisuhteita. Se on asia, jota meillä ei ihan sillä samalla tavalla arvosteta eikä käytetä kuin maailmalla, jossa ihmiset nojailee siellä ja sinne tulee se ja toivovat ja tarjoavat. Vaan on kai sitä moukkuja sentään sieltä joku tarjosi. Joo. Täällä Suomessakin. Joo, mutta meillä se ei ollut koskaan ongelma, mutta mä tarkoitan myöskin toisen. Mä joudun säästämään siellä esimerkiksi semmoisi kuin Nicholas Brothers, nämä kaksi steppaavaa miehistä.
ja Larry Adler, maailmankuulu huuliharkisti, joka soitti Bachia ja näin. Että se oli hirveä, joutui näihin ympyröihin, Delta Rhythm Boys ja kaikki tavoin, tuli ympyrökin. No mites tota noin, mä olin puhumassa tai kysymässä sulta näitä, tätä ansiokehitystä, kun se nyt on tärkeä asia. Niin miten se tässä musiikissa ilmeni sitten niin tämä kehitys nimenomaan? Että... Niin se meni niin pitkälle, että mä en kestänyt enää soittaa tämän. Niin. Joo, mä olin sanomassa sitä, että se meni niin pitkälle, että mulla oli fyysisesti pahaa, mä voin pahaa, kun mä soitin tanssimusiikkia niin kuin ravintola känni tai tanssimusiikki. Ja mä en koskaan löytänyt sitä vaihdetta, jota soittaja tulisi löytää. Että, niin kuin hyvä ystäväni Nakke Johansson, hän lempeästi hymähtää, kun jotain tämmöistä tapahtuu ja sitten jatkaa ihan kuin. Mulle se oli mahdoton, ja vieläkin on, että silloin kun mä soitan, se on niin täyspäiväistä se meininki, että multa se meni läpi. Joo. Puolivaihteella soittaminen. Niin. Että mä lopetin keikat piluttaa, ja mä sanoin, että kyllä jotain tapahtuu, tai täytyy tapahtua. Ja sitten tuli, niin kuin tulikin nämä teatterihommat, tuli Viivika Bannerin ja Ralf Lompakan kautta. Joo. Että niissä sä koit niin kuin olevas kotona täytenä ammattilaisena. Kyllä. Että sekä yleisö että työtoverit että ammatti sinänsä vastasi sun odotuksia. Kyllä. Ja sanois vielä tähän lopuksi, mitä sä arvelet jatsin tulevaisuudesta? No, olisi kiva olla nuori tänä päivänä. Niin. Tänään se on. Se on siistiä meininki, se on sosiaalisesti arvostettu. Esitetään konserteissa, joskin mä olen yhä sitä mieltä, että parhaimmillaan se on hyvässä jazz-kerhossa, jossain Village Vanguardissa, New Yorkissa, missä on osaavaa ja kuuntelevaa yleisöä ja näin. Kyllä totta kai konsert, jos on joku virtuosi, niin kuin koska pizzat tai näin, mutta Ei se koskaan sitä samaa fiilin kuin klubeissa. Sä uskot, että jatsilla on edelleen tulevaisuus? Mä uskon vuoden varmaan siitä, varsinkin kun tää dunkka-dunkka-musiikki, niin kuin mulla tapana sanoa, mitä tuolla Emirissä tulee autoista ja meleistä, sehän on antimusiikkia. Niin. Ja eihän se muuta kuin aggression ilmaisua, että jatsissa on sen tää koko tunnemaailman skaala. Niin on. Hyvä. Tähän oli hyvä päättää. Kiitoksia. Kiitos.